Moro taas kaikille, se on se random kakkapöly tästä taas. Tänään me testataan vähän tätä House Flipperia. Tää on eka kerta kun pelaan tätä. Tästä tulee varmaan lyhyt video. Ehkä. Njaukainen. Joo. Mä oon vaan joskus nähnyt jotain pari videoa kauan sitten House Flipperistä ja en oo ikin pelannut sitä. Paitsi puhelimella jotain feikkiä. Huonoa paska House Flipperia. No niin. Mitä vittu? Pahempi läävä kuin mun vahinko. No ikinä en pelannut House Flipperia. Mä varmaan pikappaan nää kaikki paskat. Ehkä. Joo, mä haluun kohta sitten siivaa tän kaiken. No mitä tässä pitää sisustaa siis tän käy? Ei se oo outoa pitää moottorisaha vessassa. Se on normaalia. Kaikki pitää moottorisaha vessasta. Joka päivä pitän video. Miten pääset tästä? Niin. Kato, ei hakuhistoria. En mä ehkä käykään. My ex-boyfriend stole the radiator. Miksi ei vaan pöllinyt sitä vitu radiatoria sun autosta? Miksi vitu se pölli sun patteri? Jos mä olisin tää eksä, niin mä varmaan pöllisin se. Varmaan pöllisin sen pöntö. Eikä vaan tässä on aikaa. Ei. Ei vittu, mitä tää on vetänyt täällä? Onks tässä kusta? Veitset piiloo, ettei enää leikin, niin ei oo mitään leluja haikusta lelu. Bongi! Pölli täältä TV. Ihan vittullakseen. Laittaa mut tämmösen läävää vittu. Hyi! Läävää. Tai siis emme voi niinku saa. No tää on vähän parempi. Paremman näköinen varmaan kuin mun kämppä. No ei oo kyllä. Mun kämpässä ei oo paskaraitoa pöydillä. Ei kunnolla. Mä pöllin sun hana. Ei vitus. Nyt mulla on idea. Kiitti. Okei. En mä ehkä. Mä varmaan menetän mun account balanssin. Clean dirt. Eiks mun pitää laittaa ei kun joo pitää. Onks tää vittu heitellyt paskaa ympäri kämppää vai mitä? Miksi tää näyttää näin likaiselta?
Mä vähän sisustan tätä kämppää. Ja se asuu tämmöisessä. Mistä on pleikkaa? Mä olisin voinut tulla tänne, jos sun pleikka tänne pelaamaan sun pleikka. Mä olisin ostanut Gang Beastia ja mennyt Gangbang ja Gang Beastis niin online. Ai mun nenä. Mä haluun sisustaa, mä tykkään. Miks? Hitos. Täällä ei oo moottorisahaa vessassa. Tää on... Miksi tos kuuluu sahaa, niin voiks mennä sahaa? Mulla on sahapää ja ikkuna. Tai tän naisen, ehkä. Mä en tiedä onks tää nainen, voi olla joku mies. Sitten se Eminem Houdini oli kyllä... Mitä mä pystyn nukkuu tää sängyssä? Mä menen nukkuu tää himaa. Noin. Epämukavaa nukkua tämän tyypin himassa, kun täällä on ripuliraitoja kesken. Onko siellä ollut vessaavi lukos vai mitä, kun täällä on ripuli se lavoaras. Mä en näe mitä, kun tuolla on aurinko. Ja joo, tässäkin. Mä oon mun iskää keittiössä. Mulla on konetta. Mikä? Ei voi olla tämmönen. Mitä täällä on jääkaappi? Tää on Bible. Pitää laittaa tämä tänne. Toi on se piippu se. Jos on sitä vettä ja... Tai ei vettä, vaan sitä aina tässä. Tai sykkälisiä. Läävä. Onks täällä vielä jotain ei näköjään? You can radiator mount here. Joo, you can mount radiator. Onko sitä... En mä osaa assemblaa. Mä en osaa assemblaa mitä pattereita. Mä osaan vaan rikkoa niitä. Mä oon räpinyt tän mun ekasta koulusta irti. Mä halusin, että sieltä tulee vettä. Pysyn kustaa tänne talolle. Mä haluun pöntä. Koko all task completed nyt vaan. Lähdetään jääkaapin kanssa. Ei lähdetä. Au. Avataan ikkunat ja ovet, et ihan vappin tulee ohi. Millä tuntuu tää office? Hei vittu. Sitten mä aion kyllä siivoo mun äijän kämpää ja sisustaa se uudelleen, ostaa sinne vähän uusia kameraa. Mä aion myydä kaikki. A big family needs... Mulla on 5 ihmisen perässä. Ei mä voi siivoa tätä taloa.
Ai... Mä vihaan tän mun äijänkään. Miten se voi nukkua tän? No, kyllä mäkin haluaisin ehkä nukkua tästä. Tai en haluaisi tulla vähän paskaraitaa. Joo, mä tein tän jo. Mähän tein toi jo. Vai pöllikö ne kaikki? Pitäis mun laittaa tänne lisää vai? Ai mun piti... en... First money! No damage, it was beautiful. Muhimassa damage vessalle. Can I do it now? Hei! Miks mikä näistä... Ai lähti jälleen. Sänky mä haluun siivoa. Mä en saa siivottua sänkyä. Miks tää ei siivoo näin? Joo, näin. Tää on maja. Ei tää. Tässä on pieninkään. Joo. Tuotahan mä vähän kaipasin. Tuossa taas se ihme saada. Taas! Onks tää joku sarja patterin pölliä? Menee kaikkien kanssa yhteen joku ja pöllii. Hyi. Lyfani. Hold to pick up. Mitä vittu? Pölli tää tuo auto. Tai auto. Miskään täällä on hyvät. Audi. Mä en tiedä mikä Audi täällä on, mä en muista. S1. Ei oo varmaan S1. Kolme tähteä. Auto löytyy meidän vessasta. Ja mitäs vittua? Menee lastensuojelu. No niin, open the one. Mitäs jos on näissä laatikoissa, mitä me dispossaa vielä otan tarpeet? Rankaapata himaa. Koska mun ei ole autoa. Onks nää... No, täällä on varmaan... Ei oo BMX mä halunnut. No niin mitäs?
Mustaa magiaa. Pöllitään nää Kontula. Nyt lähdetään. Mä en oo kertonut mun skillpointteja, mä menen kohta käyttämään. Tää on joku Jofa. Aija uusi nimi on Jofa. Tehdään tää homma ja sit mä lopetan kuvaamisen. Tää ois varmaan tarpeeksi Party Ykköselle. Sitten mennään varmaan enemmän jaksamaan ja semmoinen kuvataan. Ehkä vois, emme varmaan jaksa. Kuvaa summerkaaroja. Koko ajan vaagaa se summerkaaro, niin en mä oikein tiedä. Niin mä en jaksa kyllä pelaa ihan paskapeli. Ei kun ei oo paskapeli, kun ihan hyvä peli. Clean your mama. Laittaa niitä... Noniin. Ensinnäkin mä aion nukkua niitä sängyssä. Sitten... aion blokkaa niitä oven tällä sängyllä. Ja... koska ne käski mun tekemään paljon. Mä laitan niitten TV:n. Mä laitan mun unelmapaikkaan tänne. Uhuhuhu. Nyt ne on varmaan iloisia muuten. Just tajusin. Mäkin haluaisin TV-pöntölle. No niin. Java kiusaa näitä ihmisiä täällä näin. Laitetaan sohva tähän. No niin. Tästä tulee hyvän näköinen. Se vessapaperi ei ole kumminkaan päin. No niin. Otan tabletti täältä näin. Perkkele. Eiku vittu. Mä haluun... vittu tän Demoltion. Kai mä sitä potkin näitä. Mä tehdään sellainen, laitan tän WC-katto. Se menee tänne. Laitan se WC-katto sinne. Tähän näin. Sitten laitan tää. Laitan se tuohon. Peili. Me laitan se tonne noin. En pysty irrottaa pesukoneesta. Sitten me laitan tää tonne. Ja mä sisuna niin ilkeitä. Tuo tuonne. Tuo tuohon. Noin. Ja sit uuni me otetaan. Laitetaan se uuni
vessaa, niin saa vähän snackseja, kun katsoo ohjelmaa. Tuo pois, laitetaan toi tuohon uuni. Tuohon, no onks näin mikro? Ja nää heittää ihmisiä, niin sitten otetaan. Ei mä en halua tätä. Otetaan tää. Laitetaan se. Vanhempien seksihuoneeseen. Noin. Ja nyt jos snackit, laitetaan ne snackit tuohon. Pystyy oikein kattoo noin. Ai. Mä olisin niin iloinen, jos tuossa vessanpötöskellä lukisi yes. Sitten laitetaan säkkituolit. Cannot leave it outside. I don't care. Tuohon. Okei. No niin, sitten katsottiin sitä eroin. Sitten laitan näitä kaukosäädin, niin heitä on hyvä piiloa. Semmoisen piilon, ne tuus kyllä löytää sitä monen vuoteen. Eli otan niitä autoa. Otan sitä tähän, koska mä teen nopea tilaa tänne nää tuohon. Sometimes I wonder what the old man say. Sitä kysyy, miten vitussa äijä on saanut auton tänne? Meidän Olgarin, Bergele ja Böydän. Ne saattaa muuten sit olla se, miten tää äijä on saanut auton meidän Olgarin. Jos tuossa oikeesti lukee kohta, niin mun pitää laittaa kaikki takas paikoilleen. Mä sain sen! Sitten tehdään näille tämmönen pikku maja sit niille muksuille. Tänne autotalliin. Tässä ne ei pääse tänään talliin. Ai. Näin. Sitten laitetaan tää tuohon. Ja mitäs muuta? Joku painava juttu sohva. Miss meidän auto? Sieltä ovi auki. Pyörät. Tähän esteeksi. Noin. Joten tää ois tässä. Sitten. No niin. Hei. Se oli se kakkapää. Tilatkaa, tykätkää. Ja en mä tiedä mitä muuta.
Menkää töihin. Hei hei.